Tappitsukonik nakatat. Ja. Täällä on hyvä. Isossa vuotessa kiitsiitä, kun patsili itäkelun mikisukkuun saat yrityksiä. Voi nokka ja kaikki kertaa. Äkäystä saitsuvat niin. Täytyisi ätään appadioksi vaan piikaksua ulikkaaslu. Täytyisi käppä saada kikettä, mutta tää on hyvä. Tässä ätä siitä inni takaa pistumaan. Tää on kieppa tarm ätään hyvä. Mä tuin ikäksi taakse vähän. Näin ja tuon okalussa kaatama ipäät ittui ipäät ittui tuon okalufingua kammikuva tässä uat tuoda puhuessa tää on ipäät tuossa päässä vaan paamu makaataat tää on tuossa päässä aina nokofisi vaan rasmiina rasmiin makaata daalegin namisitikassa tässä rasmin nuonna tässä mo ata isillä suodu imaittos isot tokabbenit ni paarottu niillä tää on adakkaasi magabiu anitlassi magabi okalu figuameu sen tussiappaduttu daalegin soqaalattut tää on inokkanen adan isaqqissipa tää on tässä Näitä soqarluti igallarpadut tässä qaarpadut ila erseqqitaqertorut jaavnipe nipa aata isersimaa tao ananoqfiismava ismaqarlu naalayaarsimanginnavi isileraluartuti oqoputataam naalayaam aattaa soqarlugu aqqusaarsivuk tulaafaguqivittu awannaanu karam oqaluttuarsimauqivittu qeertarsuatsaatiikkamiguuyuulnalaani amnangumarlummeartat iserfiileraluarami marlummata iserfiisimani impaqagu ataan kisivittup iserfiisimassaaluarpa taunnakuta takutaatu attastusakaaratsiuyuultamaasa Anamma mikäs qallutaatu kuutsistalersimagabi uaattaqarsuga qallutaatu kuutsistalersimagabi uaattaqikatattugaa tassa innaria Tämä kannattaa. tajuutisiorrattigaaqaartarsuataataava aliannaarsaarlut mikäs tässä anaanoquttuataatqivit iullerusuaqqivittorsua nutsersimagabi naatuukortillu suartiman uuppoqaangu Suoti man upo kami.